No niin, mä alan tekemään ruokaa ja tää on siis ihan niinku mun päästä keksitty tää resepti. En oo tehnyt edes ennen, tai tämän tyyppistä on tehnyt, mutta tää on vähän erilainen, uudenlainen. Katsotaan mitä tulee. Nyt mä näytän ne aineet, mitä mä meinasin siihen pistää. Elikkä sipuli, mä käytän nyt varmaan tätä keltaista. Paprikaa, porkkanaa, maissi oli pakkasessa, ananas, riisinuudeli vai joo. Sitten tämmösiä possusuikaleita, sesamisiemeni, musta papu ja sitten mä ostin tällaista sweet chili kastiketta. Ja voi olla, että pistän myös kookosmaitoa, katsotaan. Siima on nyt hienontanut sitten sipulit. Valkosipuli unohtui muuten mainita äsken, että sitä menee kans. Sitten porkkanat ja ne paprikat. Sitten pannu vähän voita ja nyt sitten laitettaisiin sipulit ja possut paistumaan ensiksi. Siellä paistellaan ja sitten nämä nuudelit on nyt tuolla kiehumassa. Sitten laitetaan suolaa ja pippuria, mutta sitä mä en voi kuvata. Ja sit kun ne lihat on kypsiä, niin sit mä heitin sinne ton paprika ja porkkana, niin nyt mä niitä sit keittelen hetken aikaa. Ne muut, mitä sinne lisätään, ne pavut ja semmoset onkin, niitä ei tarvi niin sanotusti kypsentää, että ne nuudelit on nyt tässä valmiit, että niistä vaan vesi pois ja sit mä vähän saksin niitä, koska mä en tykkää, että semmosia pitkiä nuudeleita. No nyt tässä vaiheessa näyttää tältä, eli siellä on possut, sipulit, paprikat, porkkanat, maissit, pavut, ananakset ja nuudelit on tässä. Se näyttää ihan puurolta. Kohta mä kippaan ne sinne ja sit laitan tätä. Ja sit mietin, että pistänkö sitä kookosmaitoa. No niin, nyt valmiina se näyttää tältä. Pistin sinne koko purkin tätä sviitsilijuttua. Ja no, tietysti makuja on monia, mutta mun mielestä se ei näytä kauhean niinku semmoiselta, mistä mä tykkään, mutta katsotaan, voi olla, että se maku yllättääkin. Toivottavasti kunnari tykkää. Ja no, kohta maistan. Ja jos joku miettii, kuistaa niin paljon, niin voimamiehet syö paljon sen takia. Esimerkiksi eilen mä tein semmoisen, siis iltapäivällä tein normaali makaronilaatikko, mistä oikeasti mä ajattelisin, että semmoinen nelihenkinen perhe söisi varmaan no, pari päivää ehkä. Niin se oli tänä aamulla tyhjä, että sitä ruokaa menee aika paljon. No niin, katsotaan. On aika hyvää. Toivottavasti kunnarinkin mielestä se on hyvää, koska no sitä nyt on paljon. Niin, ja mä unohdin pistää sinne nää sesamisiemenet, niin mä heitän ne nyt perästä, että se ei haittaa mitään. No niin. On kyllä aika hyvä. Itse olisin ehkä jättänyt ananassa laittamatta. Mun mielestä ananassi sopii pizzan päällä. Ja itse asiassa tässä on se vähän parempi kuin pizzan päällä, mutta ehkä olisin jättänyt laittamatta ananassa, mutta muuten kyllä tosi hyvä. Vaimon matskuun.